Tervetuloa tähän Quality Know-how Karjalainen Oy:n järjestämään Viisas-webinaariin. Minä olen TKT Jarno Kankaanranta ja toimin täällä Quality Know-how Karjalainen Oy:ssä kouluttajana. Mun työhistoria on tuolla akateemisessa maailmassa, eli ennen tänne tuloa työskentelin Turun yliopistolla. Tästä näkee hiukan mun työhistoriaa, jota en nyt tässä ole sen tarkempaa käymään läpi, vaan keskityn webinaarin aiheena olevaan viisas menetelmään. Tämä webinaari on ensimmäinen osa neljän webinaarisarjaa, jotka Quality Know-how Karjalainen Oy järjestää maailman laatukuukauden kunniaksi. Amerikan laatuyhdistys on nimennyt marraskuun maailman laatukuukaudeksi, sen kunniaksi pidetään tämmöinen webinaarisarja. Muut osat tätä webinaarisarjaa on 12.11. piikata. 18.11. on johdantoliiniin ja sitten sarjan päättää 25.11. johdanto Six Sigmaan. Eli tässä webinaarissa käsitellään viisasmenetelmää. Ja tämä webinaari lähtee liikkeelle siitä, että aletaan miettimään normaalia toimintaa. Sitten esitellään viisi pilaria. Näitä viisi S:ää nimitetään myös joskus viideksi pilariksi. Tämän jälkeen käydään läpi, mitä hyötyjä 5S:stä on organisaatiolle. Tätä webinaari päätetään miettimällä sitä, että mitä hyötyjä 5S:stä on sinulle, jokaiselle työntekijälle itselleen. Eli tavoitteleeko 5S-järjestystä vai siisteyttä? Vai käytettävyyttä nopeampaa vasteaikaa? Yleisiä väittömiä liittyen 5S:ään. Sanotaan, että hyvin järjestetty ja siisti tehdas on tuottavampi. Hyvin järjestetty ja siisti tehdas tuottaa vähemmän viallisia tuotteita. Hyvin järjestetty ja siisti tehdas saavuttaa määrää paremmin. Ja hyvin järjestetty ja siisti tehdas on paljon turvallisempi paikka työskennellä. Eli viisas menetelmän tausta. Menetelmän juuret on Japanissa. Tämä nimitys 5S tulee viitan tämän menetelmän eri askeleiden, pilareiden ensimmäisestä kirjaimesta. Kaikki japaniset sanat alkaa S:llä ja sen takia tätä nimitetään viisas menetelmäksi. Ensimmäinen askel on seiri, englanniksi sort, suomeksi poista tarpeettomat. Toinen askel, pilari on seiton, store, järjestetään helposti käytettäväksi. Kolmas, seiso, shine, siivouskampanja, tämä on sitä siivoamista sitten. Neljäs pilari, seiketsu, ylläpidesysteemi. Ja viides, sitsuke, luo viisaskulttuuriksi. Tästä kun katsotaan tätä taulukkoa, niin huomataan, että tuossa keskimmäisessä taulukossa on meillä neljä. Eli Taiji Onolla on tässä 4S-menetelmässä, mistä hän on kirjoittanut kirjankin, niin on vaan 4S, eli tämä 5S:n huominen kulttuuriksi ei ole mukana hänen menetelmässään. Ja tämä 5S:ään liittyvä muutos, on tarve muuttua. Se lähtee liikkeelle siitä, että luovutaan vanhasta ihan vastaavasti, kun muutos lähtee liikkeelle muutostarpeesta. Ja tässä taustalla on tarve luoda ennustettavampi työympäristö tehtaaseen. Luodaan uusi ja selkeämpi, toimivampi työolosuhde ja opitaan käytettävämmän työympäristön edut. Ja loppujen lopuksi havaitaan se, että tämä 5S on siis paljon paljon muutakin kuin vain pelkkä siivousohjelma. Tavoitteet on sen pelkän siivoamisen takana. Otan esimerkin. Jos me käytetään puoli tuntia päivässä tavaroiden tai tiedon etsimiseen, niin mitä se tarkoittaa? Monen työpöytä saattaa näyttää tuolta, ja jos siellä on nyt just se mielenkiintoinen julkaisu tai tärkeä paperi siellä. Jos me puoli tuntia sitä joka päivä haetaan, niin mitä se tarkoittaa? Eli vuodessa on noin 200 työpäivää. Jos me joka päivä käytetään puoli tuntia siihen, että me haetaan jotain tavaroita tai tiedostoja, niin vuodessa meillä kuluu etsimiseen 100 tuntia. Ja 100 tuntia 40 tunnin työviikkoina tarkoittaa 2,5 työviikkoa. Ja kaikki tämä turha työ onkin vältettävissä käyttämällä tätä viisas menetelmää.
Monta kertaa viisas ymmärretään virheellisesti pelkästään siivousohjelmaksi. Sitä se ei ole. Ja usein tehtaassa puhdistetaan paikat ja on syytä pohtia, että mitä tällä tarkoitetaan. Tarkoitatko sitä itse tuotantolinjaa vai sen ympäristö? Jos katsotaan tätä kuvaa tuossa oikealla, niin siinä nähdään kaksi tietä. Oikeanpuoleinen ja vasemmanpuoleinen. Molemmissa on pientareet on siivottu ja ne on puhtaat. Mutta jos katsotaan tuota oikeanpuoleista tietä, niin siellä tuo virtaus kulkee hyvin ja vasemmanpuoleisella ei. Siellä tuossa linjalla on niin kuin esteitä, joita ei ole poistettu. Eli tavoitteena onkin poistaa tuota tuotantolinjalta kaikki ylimääräiset koneet, materiaalit, työkalut, kaikki se, mikä estää virtausta, koska me halutaan maksimoida nimenomaan tätä virtausta. Ja viisas pitää sisällään kolme päätarkoitusta. Eli tämä muutos lähtee luopumisesta. Vanhaan tilaan luodaan uusi tila tuotantolinjalle ja opetellaan sitten ja opetetaan kurinalaisuutta. Ja tämä ei ole helppo tehtävä. Viisi pilaria. Tässä aikaisemmin jo mainitsin, niin tätä 5S, mutta tätä nimitetään myös viideksi pilariksi. Tässä on vielä nopea tiivistelmä näistä menetelmistä. Tämän 5S-menetelmän eri pilareista, jotka seuraavaksi käyn tarkemmin läpi. Ensimmäinen pilari, lajittelu. Kaikki esineet tai asiat, joita ei tarvita tähän käsillä olevaan tuotantoon tai työhön, niin poistetaan. Ihmisillä on jännä tapa, että pidetään kiinni osista ajatellen, että ehkä niitä voidaan käyttää tai ehkä niitä tarvitaan seuraavan tilauksen täyttämisessä. Ja monta kertaa ihmiset myös näkee sopimattoman koneen ja miettii, että ehkä jollain tavalla tätä voi käyttää sitten hyödyksi myöhemmin. Toinen pilari on järjestäminen, eli tarpeellisten asioiden ja tavaroiden järjestäminen niin, että niitä on helppo käyttää. Nämä tarpeelliset asiat ja tavarat merkitään niin, että ne on helppo löytää ja ne on helppo myös panna takaisin omille paikoille. Eli tuossa kun katsotaan vaikka tuota kuvaa, niin siinä on piirretty tai maalattu jokaiselle työkalulle kuva tuonne seinälle, niin tiedetään mihin mikäkin työkalu pitää palauttaa ja mistä sen sitten löytää. Ja tämä järjestäminen pitääkin tehdä yhdessä tämän lajittelun kanssa. Eli lajittelun ja järjestämisen jälkeen on jäljellä vain se, mikä on tarpeen ja ne on sijoitettu sitten omille paikoilleen. Kolmas pilari on puhdistaminen, tarkoittaa lattian lakaisemista, koneiden pyyhkimistä ja yleisesti sen varmistamista, että kaikki tehtaassa pysyy siistinä. Valmistamassa yrityksen puhdistaminen liittyy lähestykykyyn tuottaa laadukkaita tuotteita. Ja missä me sitten siivotaan? Siksi, että tämä siivoaminen paljastaa sen, että mistä epäjärjestys lähtee kasvamaan. Esimerkiksi me pyhitään koneet puhtaaksi, niin me nähdään, että missä öljyvuoto on, jos se kone vuotaa jostakin kohtaa öljyä. Ja työn säästäminen etsimällä keinoja liian tai muun sen kaltaisen kertymisen estämiseksi tehtaalla, niin tämä pitäisikin yhdistää osaksi päivittäisiä ylläpitotehtäviä. Neljäs pilari on standardisointi. Ja standardisointi ylläpitää näitä kolme aikaisempaa pilaria. Ja näitä kolme aikaisempaa pilaria voidaan ajatella tässä toimintoina, ne on jotakin, mitä me tehdään. Standardisointi liittyy kaikkiin kolmeen aikaisempaan, mutta vahvemmin tuohon puhdistamiseen. Ja tämä neljäs pilari, standardisointi toteutuu, kun koneet ja niiden ympäristö on puhtaat tuosta työstöjätteestä, öljystä, eliasta. Ja tämä standardisointi on olemassa vasta sen jälkeen, kun puhdistamista on toteutettu jo jonkin aikaa. Viimeinen näistä pilarista viides pilari, ylläpitäminen, sitoutuminen, tarkoittaa sitä, että tämä viisasmenetelmä otetaan tavaksi ylläpitää oikeita toimintatapoja. Nämä aikaisemmat neljä pilaria voidaan ottaa ongelmitta käytäntöön työpaikalla, jossa työntekijät on sitoutuneet ylläpitämään viisasan olosuhteita. Lajittelun ja puhdistamisen käytettävä aika on turhaa, jos yrityksestä puuttuu kuri ylläpitää päivittäistä viisasta toimintatapaa. Ilman tätä viidettä pilaria ylläpitämistä sitoutumista, niin nämä muut pilarit ei kauan pysy pystyssä.
Ja voidaan miettiä sitten, mikä on tavoitteena, miten sitoutunutaan ollaan tuohon viisessään. Oikeanpuoleinen talo vai vasemmanpuoleinen talo. Tässä vasemmanpuoleisessa talossa nämä pilarit muodostaa tämmöisen tukevan rakenteen, joka pitää tämän talon pystyssä. Mitä hyötyjä viisessän käytöstä sitten on? Eli jos me lähdetään miettimään sitä, niin työkaluvaihtoihin ja muihin tuotteesta toiseen siirtymiseen, niin siihen käytettävän ylimmäisen ajan täytyy vähentyä, jotta yritys pysyy kilpailukykyisenä. Työkalujen jikien ja muiden järjestyksen mukainen sijainti pienentää sitä, että joudutaan etsimään kyseistä työkalua. Siis pienentää tähän etsimiseen aiheuttavaa hukkoa. Puhtaat välineet ja puhtaat työpisteet auttaa parantaa toiminnan tehokkuutta. Ja viisas auttaa järjestämään työpisteet niin, että havainnon on helppo ymmärtää niiden toimintaa. On helppo työpistettä seuraamalla nähdä, mitä kyseisessä työpisteessä tapahtuu. Ja viisas mukainen toiminta mahdollistaa virheiden helpomman havaitsemisen, kuin jos tämä työpiste olisi sotkunen. Tässä nyt on esimerkkinä taas tämä taulu, jossa jokaiselle työkalulle on maalattu kuva sinne seinälle, niin nähdään, mihin se työkalu pitää laittaa ja mistä sen sitten löytää, kun sitä tarvitsee. Ja tämä vähentää muun muassa riskiä valita väärä työkalu. Siistit työpisteet lisää työntekijöiden tietoisuutta siitä, mitä ollaan tekemässä. Työstä tulee läpinäkyvämpää. Tämä ihan sama pätee tuolla toimiston puolella. Toimistossa isoja paperikassoja voidaan pienentää samoin. Eli voidaan välttää papereiden turhaa käsittelyä esimerkiksi. Voidaan myös välttää tarpeettoman suuria työvälineen määriä. Tuossa kuvassa katsotaan, on paljon kyniä tuossa purkessa, niin onko se kaikki kynät oikeasti tarpeellisia. Ja tätä kautta pystytään vähentämään ylimääräistä säilytyspaikkojen määrää, kuten varastojen määrää, hyllyjen määrää. Ja edelleen sitten pystytään poistaa turhia liikkeitä, nostoja, siirtoja ja muita. Ja kun virheet ja viat poistuu, niin se mahdollistaa sen, että pysytään paremmin aikataulussa. Ja tämä viisas mahdollistaa myös johdevamman toiminnan ja läpinäkyvät toiminnan. Ja tätä kautta, kun nämä ylimmäiset varastot ja epämääräiset kasat ja pinot sieltä tehtaalta poistuu, niin riski loukkaantuu pienenee, päästään tehokkaampaan työskentelyympäristöön ja myös nämä poissaolomäärät vähenee. Tässä on esimerkki tuollaisesta epämääräisestä kasasta, kun on muodostunut tuonne tehtaalle. Ja kun nämä poistuu, niin loukkaantumisten määrä siis pienenee. Myös virheet ja vaarat havaitaan helposti, kun laitteistot pidetään virheettömässä kunnossa. Ja tuotteiden sijoittaminen turvasti vähentää myös sitä, että ne rikkoontuvat. Ja samoin laitteistot, hätäoloskäynnit pitää olla selkeästi merkitty ja siirtytty omille paikoille. Tässä on hyvä esimerkki tämmöisestä sammutin peitteestä, jota ei ole sijoitettu niin kuin se pitäisi. Ja näiden puhdistustehtävien säilyttäminen pitäisikin sisällyttää osaksi jokapäiväisiin ylläpitorutiineihin. Ja se parantaa koneiden käyttäjiä ja pienentää niiden rikkoutumismääriä. Ja koneiden ja laitteistojen toimintaa helpompi seurata, kun työpisteessä ei ole lastuja, puruja, vuotavaa öljyä tai jotain muuta sen kaltaista. Ja tehtaat, jotka soveltaa viisas menetelmää, toimii ilman virheitä ja viivästymisiä. Ja tämä viisas menetelmä muodostaa perustan, jonka päälle yritys voi rakentaa sitten liiketoimintaansa. Mitä hyötyä viisasta on jokaiselle työntekijälle itselleen? No se antaa mahdollisuuden esimerkiksi siihen, että voidaan käyttää omaa luovuutta sen miettimisen, että miten oma työ pitäisi organisoida ja se, että miten oma työ pitäisi tehdä. Antaa mahdollisuuden tehdä työpisteestä miellyttävämpi ympäristö työskennellä tätä kautta. Ja myös se, että se mahdollistaa, että tästä jokaisen oma työstä tulee tyydyttävämpää. Ja näin edelleen, niin se poistaa siis monia turhautumisen syitä ja esteitä työskentelystä.
Ja viisas menetelmä auttaa tiedostamaan, mitä sinun odotetaan tekevän, koska sinun odotetaan se tekevän ja missä sinun odotetaan se tekevän. Ja kun työpisteet on siistejä, niin kommunikointi on helppoa työkavereiden kanssa ja pystytään helposti kommunikoimaan näistä työtehtävistä. Yhteenvetona totean, että tässä webinaarissa on esitelty viisas menetelmää. Tämä viisas menetelmä muodostuu siis viidestä pilarista, jota tässä käytiin läpi. Tämä viisas menetelmä ei ole pelkkä siivoamisen keskittyvä työkalu. Tämän siivoamisen järjestämisen takana on tavoitteita liittyen lyhyempään vasteaikaan ja parempaan käytettävyyteen. Tässä kohtaa kiitän teitä kaikkia mielenkiinnosta. Jos tulee jatkossa kysymyksiä, niin olkaa ihmeessä yhteydessä. Tässä on mun yhteystiedot, sähköposti jarno@kk-karlainen.fi, tuossa on mun Twitter, eli @kk-jarno, ja siellä mä twittailen mua kiinnostavista asioista, ja sen liittyy laatuun tai tilastolliseen analysointiin. Eli kiitos vielä kaikille, ja hyvää päivänjatkoa.